tiistaisin suljettu. Nyt on tiistai. Ihan perusmeininki taas. Täällä on kaikki suljettu. Avasin Google Mapsia ja rupesin katsomaan, että mitäs täällä voisi nähdä, mitä nähtävyyksiä, niin kaikki on kiinni tiistaina. Roomalaiset teatterit ja kaikki, mitä täällä olisi nähtävä. Toi linnoituskin, minkä mä nyt kiersin ulkopuolelta ympäri. Tonnekin vissiin pääsis sisälle, jos olisi maanantai tai keskiviikko. Tai torstai, tai perjantai, tai lauantai, tai sunnuntai. Mut ei tiistai. No nyt mä löysin jotain sivistyksen alkulähteitä. Tämmösen ison alueen, mihin sai mennä. En yhtään tiedä missä on, mutta täällä on pystyssä olevia pylväitä ja kaatuneita pylväitä. Hei, mä oon Meiju, tervetuloa katsomaan mun YouTube-videota. Tää on tämmönen podcast-tyyppinen video, joita mä teen tänne mun kanavalle aina silloin tällöin. Nyt on tehnyt todella epäsäännöllisesti, eli edellisestä videosta on tosi pitkä aika. Kiva, kun löysit mun kanavalle, ja jos et oo aikaisemmin ollut täällä, niin tiedoksi, että mä oon tosiaan Meiju, suunnittelen neuleita, teen ohjevideoita tänne YouTubeen ja sitten välillä teen myös näitä podcast-videoita, missä sitten kerron neuleistani ja niihin liittyvistä asioista ja niihin liittyvästä elämästäni. Tämän videon aiheena on monta asiaa. Meidän perheen syyslomamatka. Sitten mä puhun muutaman sanan tuosta Buffett-poolosta, jonka mä julkaisin jo viime kuussa muistaakseni. Sitten muutama sana tuosta Taukokaadikan ohjevideosta, jonka mä tein jo aikaisemmin. Sekin taisi tulee viime kuussa ulos. Sitten sanon muutaman sanan tästä Happy Sweaterista, joka on täällä tämmönen happy-paita. Sanon siitä muutaman sanan tästä Kalevala-boksista, mikä mulla on tässä. Ja sitten Novita ja Kalevala-yhteistyöstä, mihin mä myös osallistuin. Ja sitten mulla on muutamia keskeneräisiä töitä ja lankoja täällä, joista mä ajattelin puhua muutaman sanan. Ja sitten mulla on tässä tämmönen juuri puikoilta pudonnut neule, josta myös muutama sana. Oho, ihan suoli, jäänyt ruttu. Sitten mä tietysti sanon myös muutaman sanan tästä neuleista, mikä mulla on päällä. Eli tervetuloa mukaan. No ensin muutama sana syyslomamatkasta, eli mä laitoin tuohon alkuun vähän videokuvaa meidän syyslomamatkasta. Me oltiin Kossilla Kossin saarella Kreikassa. Ja
sattui ihan kivat säät. Siellä oli, olisi voinut olla huonommatkin säät, ja monella Kreikan saarella, kun kuuntelin, oli kavereita myös matkalla, niin oli sattunut myös huonommat säät. Sellaiset säät, että tuuli paljon, oli kylmä, ei ollut ihan niin lämmin kuin olisi ehkä toivonut, mutta meille sattui sillä tavalla hyvät säät, että aurinko paistoi koko ajan ja tuuli kyllä, mutta lapset tarkeni uida sen verran, kun nyt tarkenivat ja itsekin ehkä uitiin hiukan. Ja mä sain neulottua yhden neulettakin loppuun sen matkan aikana, tai oikeastaan aloitin ja lopetin sen matkan aikana sen, että hyvin tuottelias matka oli. Ja ihanaa oli käydä, koska nyt kun on tämä energiakriisi ja sähkön hinta ja kaikki kaatuu päälle, sillä tavalla oli tosi kiva käydä ennen kuin tiesikään, miten kallista tämä eläminen nyt tällä hetkellä on. Mutta tylsistä aiheista ihanimpiin aiheisiin, jotka on siis neuleet ja neulominen. Tämä paita, mikä mulla nyt on päällä, on ruskokaadikan. Ja mä julkaisen sen ihan tässä marraskuun lopussa. Ja ohje ilmestyy Ravelryyn. Tämä on tehty, mä näytin tätä jo mun viime videossa, tämä taisi olla silloin puikoilla. Eli tämä on tehty tuosta Jalovillan vuonalangasta. Mä ajattelin, että mä teen tästä erillisen videon myös semmoisen konstruktio- tai rakennevideon, että miten tää on niin kuin neulottu, niin se asiat selkiää sitten siitä. Mutta mä vähän nostan nyt tätä huivia. Mulla on mikrofoni tuolla takin alla, niin mä en viitti siitä kauheasti liikutella, ettei se alkaa rätisee. Mutta ja tää huivi on muuten mun Wave & Flow -kontrastikirjasta. Jos ihmettelet, että mikä huivi, mulla on kaksipuolinen huivi, molemmilta samannäköinen. Ja napit on tässä villatakissa. Pikkasen näytän teille, miten toi sauma, eli toi takasauma asettuu pikkasen tonne niin kuin hihan taakse, että se ei meekään suoraan tämän olkapään linjan täällä päällä, vaan se asettuu pikkasen tonne taakse. Siinä kulkee tommonen yhden silmukan juokseva sauma. Mutta mä teen tästä semmoisen oman videon, missä mä selitän ihan tämän takin rakenteen, niin se ilmestyy sitten mun kanavalle tossa myöhemmin. Sen lisäksi mulla on ohjevideo myös tulossa, tähän takkiin liittyvä ohjevideo tästä nappilistan tekemisestä. Eli mä voisin oikeastaan vilauttaa tuolta ylhäältä vähän. Se on poimittu silmukoita ikään kuin täältä. Nyt mahdoton varmaan nähdä tosta täältä. Täältä päältä vielä ja sitten nappilista reunasta, niin siitä mä oon tehnyt semmoisen ohjevideon, se tulee myös mun kanavalle. Eli ei siitä nyt sen enempää tällä kertaa tästä ruskokaadikan, eli ruskoneuletakki on tämän nimi, ja lankana tosiaan Jalovillan vuona, ihana lanka, suomenlampaan villa, kampalankaa, semmoista pehmeää lämmintä villaa. No muutama sana. No näistä pipoista mä en kauheasti, näistä ei tule ohjeita. Tää on ihan peruspipo. Peruspipo mä tein tästä, tää on Novitan tosta Wonderwoolista tehty. Tää on ollut mun mallitilkku, että mä vaan neulettiin ja ottaa tästä mallaillu. Ja sitten tää oli tämmönen pipo, mistä mä tein, kokeilin yhtä kuviota, mitä mä piirtelin, mutta tästä tuli aivan liian jättimäisen iso, että se on mun miehellekin pikkasen iso, että katsotaan nyt, mistä mä löydän niin ison pään, että mä voin lahjoittaa sen pipon pois. Niistä ei tule ohjeita, mutta siis Buffett Paulon julkaisin jo yli kuukausi sitten. Ja Buffett Paulo on tosiaan ylhäältä alas neulottu. Tää kaulus neulotaan viimeiseksi, eli silmukat poimitaan tästä pääntieltä, mutta suljettuna neuleena neulettu. Tämmönen ihana poolomainen tämmönen, jossa on contiguous, eli tämmönen jatkuva olkapää lisäyksin saumattavasti tehty. Sitten tää
hiha muotoutuu tässä ikään kuin tämmöiseksi puhvimaiseksi lisäyksin tuossa kohtaa ja sitten täällä kavennetaan sitten pois. Mä oon pitänyt tätä ihan hirveän paljon. Tää on ollut niin, kuin niin hyvä semmoinen perusneule jakun alla. Mä oon pitänyt tätä mä oon itse tykännyt tästä tosi paljon. Lanka on Untrempedin alpakka fingering lankaa. Eli Untrempt on suomalainen värjäri, joka lahjoitti mulle langat tähän tämän neuleen suunnitteluun. Ja tää tosiaan aivan ihana niin kuin pehmonen alpakkalanka, siis ihan täydellinen. Sitten mä ehkä muistuttaisin teitä mun taukokaadikanista. Pikku hetki, haen sen. Tää taisi olla tää taukokaadikan sillä tavalla, että tää oli mulla vähän niin kuin aloitettu tai kesken tai mikä tässä nyt oli viime videossa. Ei, olin mä saanut tää jo valmiiksi, joo. Mutta niin kuin tää on niin jättimäisen pituinen, niin mä en voinut siinä sitä näyttää. Tää ulottuu mua siis puoleen pohkeeseen. Mutta mä laitan kuvia tähän päälle, niin te näette, että minkälainen tää on. Mä tein tässä konstruktiovideon myös, eli tää on aloitettu niskasta keskeltä. Ja mun kanavalta löytyy video siitä rakenteesta ja siinä videossa on mainittu myös muita mun ohjeita, jotka on samalla rakenteella tehty, niin kannattaa tsekata se video. Siitä löytyy hyvät ohjeet, että miten tuo takki rakentuu. No sitten toinen, tai nyt yksi neule, minkä mä ajattelin teille näyttää, niin on tää Happy Sweater, joka on siis, tää on tämmönen jäämälanka-iloittelu. Mulla oli neljää väriä, ne on niinku DK, toi marjapuuron värinen, tai no ei se nyt ole marjapuuro, toi on tämmöistä persikan väristä, niin se on Järpögardenin Svenskullia, ja se on worsted paksunen, mutta nämä muut on DK-vahvuisia, toi vihreä on tukuvuulin DK-värissä rohto, nyt mä en muista sen aaran jankaan. Nämä kaksi mä niinku ostin, tämän valkoisen ja sitten tämän tämmöisen harmaan sinisen. Mä ostin kesällä ilosta, koska ne mätsäs täydellisesti tähän tukuvuuliin ja tähän. Mä halusin käyttää ne jämät, mitkä mulle kirjan neuleista oli jäänyt, niin tästä tuli ihan täydellinen. Ja tämä oli nyt mulle hyvä kokeilu, koska mä pystyin hyvin kokeilemaan, että paljon mulla menee, paljon tällaiseen niin kuin menee lankaa, kun tekee tälle kirjoneuleena niin kuin tommosista DK-vahvuisista langoista niin kuin jäminä. Ja itse asiassa ehkä olisin pikkasen voinut jatkaa pituutta, tämän vartalon pituutta vielä, mutta tästä tuli ihan hyvän pituinen kyllä, että mä oon tyytyväinen pituuteen, mutta sitä lankaa pikkasen jäi semmoiset nöttöset, että olisi vähän pidemmänkin voinut ehkä tehdä. Mutta tämän mä julkaisen, se on tulossa tammikuun puolella, se on nyt testineulonnassa, että se tulee sitten tammikuun puolella ulos. No sitten mä ehkä sanon tässä vaiheessa, ennen kuin mä menen noihin keskeneräisiin, mulla on myös kysymyksiä teille, tai hetkinen, tehdäänpä sillä tavalla, että mä menen tähän Novita Kalevala -yhteistyöhön vasta ihan tuossa videon lopussa, ja kerron vähän sitten, että koska ne tulee yksittäiseen myyntiin ne neuleet, mitä siellä julkaistiin. Mut mä oon tehnyt mallitilkkuja. No toi mallitilkku ehkä laitetaan vielä tuohon pois. Mut mulla on kaksi tämmöistä mallitilkkuu. Tää on puuvilla. Ja tää on pellava. Ja mä näytän teille nämä langatkin. Tää puuvilla on tämmönen Genius. Tää on Oh My Pebbles. Tää lanka. Ja langan nimi on Genius. Ja tää on 100% kierrätettyä lankaa. Ja tää on tehty vanhoista farkuista tää lanka. Ja siis, 100% kierrätettyä materiaalia. 80% puuvilla ja 20% polyesteriä. Mutta joka tapauksessa tehty
vanhoista farkuista. Ja mun mielestä oli, kun tää on Hollannissa tää firma, tai Oh My Pebbles, niin hän kysyi Instagramin kautta, että haluuks mä testattavaksi tätä lankaa. Ja sit mä, että no, lähetä vaan. Ja varsinaisesti en ole nyt luvannut tästä tehdä jotain, mutta mä meinaan tehdä tästä nyt kesätopin. Mutta mulla on nyt vähän ehkä semmoinen design-blokki päässä, että mä en oikein tiedä minkälaisen. Niin kuvailkaapa tohon kommenttikenttiin, että minkälaisen kesätopin te haluaisitte. Koska tää on, mikä sitä langan vahvuus on hetkinen? Tää on 100 grammaa 300 metriä, että tää on niinku sporttivahvusta lankaa suurin piirtein. Mä oon nyt, teinköhän mä nelosen puikoilla tän mallitilkunnassa, olisi ihan hyvä, kun olisi voinut laittaa sen. Mä tein mun mielestä ohjeellisilla puikoilla tän mallitilkun, mikä tässä oli. Ei tässä ollut, mutta oon mä tehnyt jo nelosen puikoilla tän mallitilkun. Niin kertokaa jotain, minkälaisen haluaisitte kesätopin tosta. Mulla on vähän semmoinen, että mulla on joitakin ajatuksia päässä, mutta mä en nyt ihan ole varma. Ja sitten toinen kysymys. Sitten mulla on toinen kesätoppilanka täällä. Ja tää on nyt pellavaa sitten. Ja tää on Quinset Company Sparrow. Tää on jenkkiläinen firma. Ja tää väri, mikä mulla tässä on, on paprika. Joo, paprika. Se oikein lukee tossa, paprika. Ja tää on nyt ihan siis pellava lanka. 100% pellavaa. Ja yllättävän niinku pehmonen pellava lanka. Siis pellava langat on usein semmosia kovia ja hankalia neuloa. Niin tää nyt ei ollut yhtään hankala neuloa. Mä taisin neuloa 3 puikoilla, tässä oli ohje. 3 puikot, niin mä neuloin 3 puikolla. Tässä tulee tietysti pellavasta tulee vähän tällaista, että näkyy läpi. Ja mulla on tietty ajatus, että mitä mä aion tässä tehdä. Mutta jos tulee ideoita tähän tällaisenkin, tai niin kun, että minkälaisen tästä tekisi, niin laita kommentteihin tonne, että minkälaisia kesätoppeja kaipaat. Koska mä oon vähän huono ollut kesätoppien neuloja, mä tykkään itse neuloa villaa enemmän. Ja kesällä mä jotenkin tykkään pitää muita vaatteita kuin neulevaatteita. Mutta nyt mä haluan neuloa kesätoppeja, niin laita ideoita tonne. Ja nyt soi ovikello, mun täytyy käydä avaamassa. No niin, I'm back. Eli jos teillä on jotain ihania kesätoppitoiveita, niin kertokaa. No hei, sitten mä sain S&S-kustantamolta tämmösen kirjan. Eli tää on Karin Erlandssonin kirja Sininen lanka, mitä tiedän neulomisesta. Ja tän on suomentanut Ulla Lempinen. Tää on julkaistu 2022, eli tänä vuonna. Ja tää on tosiaan ihana sekoitus oma elämäkertaa ja neuletietoutta. Ja tämä niinku, siis aluksi mä ajattelin, että okei, mä tiedän tosi paljon neulomisesta, että onkohan täällä mitään uutta, mutta täällä oli aivan valtavasti uusia asioita. Ja täällä oli niinku historiaa, politiikkaa, feminismiä, kattava katsaus siitä, että miten neuleet näkyy kirjallisuudessa, tietynlaista maantieteellistä historiaa, joka liittyy neulomiseen. Tämä oli tosi mielenkiintoinen kirja. Eli suosittelen, jos haluat tietää lisää neulomisesta, niin lue ihmeessä. Mä kuuntelin osan tästä äänikirjana ja osan sitten luin, kun piti ihan palata, että mitä siinä olikaan, niin
oli aika hauska. Hauska lukukokemus se. No sitten, mä sanon tästä Kalevalan Ovita-yhteistyöstä. Mä varmaan viime kevät-talvella, kun mä tein jotain videoita, niin mä ehkä saatoin mainita, että mulla on salaisia yhteistyökuvioita. Ja yksi niistä oli tää Kalevala X Novita neulelehti julkaisu, joka nyt tuli ulos 1.11.2022. Ja siellä oli upea kokoelma neuleita, joita on inspiroinut Kalevala Koru. Ja Novitalta otettiin yhteyttä ja pyydettiin mua mukaan sen kokoelman tekemiseen. Ja en voinut kieltäytyä, koska Kalevala Koru on jotenkin niin inspiroiva asia myös mulle. Ja sitten kun mä näin niitä inspiraatiokuvia, niin mä ajattelin, että tästä niin kuin ajatus vaan alkoi lentämään. Niin oli sitten pakko osallistua ja tehdä ne neuleet. Mä laitan tähän päälle niitä, samalla kun puhun, niitä neulekuvia, upeita Anna Wallentarin ottamia kuvia. Ja mä tein kolme kaarokenneuletta, josta tosiaan yksi on palmikkoneule, yksi pitsineule ja yksi sitten kirjoneule. Ja kaikkia inspiroi... inspiroi eri korut. Sitä kirjoneuletta inspiroi Tuukkalan, vanha Tuukkalan riipus. Ja sitten palmikkoneuleen inspiraation oli Kai Lindströmin se, missä oli semmoisia ympyröitä ja palloja koru. Ja sitten kuutarkoru oli sitten inspiraationa siihen pitsineuleeseen. Ja 1.11. tosiaan Novita kutsui meidät, muutamia niitä suunnittelijoita ja muitakin porukkaa aamiaistilaisuuteen Kalevala-korun tuohon lippulaivamyymälään. Ja sieltä me saatiin tämmöiset kiitosboksit sitten. Näitä bokseja on rajoitettu määrä muuten myynnissä. Ja tämäkin on nyt maksamaton mainos. Mä vaan sanon, että olen saanut tämän boksin. En saa siis mitään rahaa tästä mainostamisesta. Tosiaan bokseja rajoitettu määrä myynnissä, mutta me saatiin sitten tämmöiset omat boksit. Näitä taisi olla vain 100 kappaletta näitä bokseja myynnissä. Mä oon avannut tämän kyllä tämän boksin, mutta mä ajattelin, että mä avaan tämän nyt teille tässä myös ja näytän, mitä täältä löytyy. Eli täällä on tämä kirja, missä sanotaan, että ihanaa, että juhlistat kanssamme tämän upean Kalevala X Novita neule malliston julkaisua. Pitääköhän toi muuten lukea Kalevala kertaa Novita? Kalevala kertaa Novita neulelehti on oodi suomalaiselle designille ja käsityölle. Kalevala-koruja inspiroineet ikiaikaiset perinteet ja moderni design ovat saaneet neulesuunnittelijoiden taitavissa käsissä uuden elämän juhlavina neuleina. Koruista tutut muodot toistuvat lehden neuloissa upeina pitsi-, palmikko- ja kirjoneulepintoina. Lehden 23 neulemallia ovat sekä suomalaisen huippusuunnittelijoiden ja uusien nousevien designer-tähtien käsialaan. Lehti sisältää monipuolisesti neulevaatteita ja asusteita villasukista hääpukuun. Tunnelmalliset kuvat ovat Novitan erikoisjulkaisuista tutun valokuvaajan Anna Wallendaarin käsialaa. Näiden ikihanien neuleiden ajattomaan tyyliin on helppo rakastua. Tämän ainutlaatuisen yhteistyömalliston julkaisun kunniaksi haluaisimme antaa sinulle lahjan, joka sisältää yhden Kalevala-korun rakastetuimmista koruista, pronssisen kuutarriipuksen sekä tietenkin uuden Kalevala kertaa Novita neulelehden. Mukana on myös tarvikkeet sivun 26 kauniiseen kuutarhuiviin, jonka on suunnitellut lahjakas nuori suunnittelija Essi Kyllönen. Eli pakkauksesta löytyy tosiaan neulelehti. Tämä on muuten upea tämä kansikuvaneule myös. Ehkä täytyy neulaa se itse, jos tämä taisi olla just Essi Kyllösen suunnittelema. Ja tämä täällä välissä oleva hääpuku, tämähän on aivan mieletön. Eikä ollut, mä pääsin sitä hypiskelemään. Se ei ollut niin raskas, mitä voisi kuvitella. Ja täällä on sitten langat tähän kuutarhuiviin.
Ja itse asiassa siinä myyntiboksissa on pellavan värinen lanka. Meille suunnittelijoille annetuissa oli tätä vihreätä lankaa niin kuin tässä mallikappaleessa. Ja siinä on mun neule. Ja löydetäänkö menee muut neuleet täältä, muut mun neuleet. Täällä on muitakin Kuutarkorusta inspiraationsa saaneita neuleita. Tuossa on se mun palmikkoneule. Ja missä on se kirjaneule? Tässä. Siinä. Joo, mun oma suosikki on ehkä toi kirjoneule. Neule. Ja sitten täältä löytyy puikot. Ja sitten tämä kuutarriipus. Tätä ei mulla ollutkaan, tää oli ihana yllätys saada tää. Koska mulla ei sitä ole. Koivuiset Novitan puikot. Mä oon näitä Novitan puikkoja nyt käyttänyt pitkiin aikoihin, koska mä käytän noita Knit Proon ja mulla on se hyvä setti. Ja sitten kolme puolosen sukkapuikot myös. Ja sitten neljä kerää tätä vihreätä mallalankaa ihan sitten suunnittelijoiden tarpeeseen. Eli jos boksi kiinnostaa, niin en tiedä saako näitä enää. Nämä voi olla, että nämä on mennyt loppuun. Mutta lehtiä ehkä saa edelleen lehtipisteistä. Ja tämä oli kyllä kiinnostava projekti. Oli tosi ihana olla mukana tässä. Ja upea lehti kyllä tuli. Ei voi muuta sanoa. Joo. Viimeiseksi, mutta ei vähimmäisenä, mä näytän tämän. Eli tätä me kuvattiin viikonloppuna. Tää on nyt kuvattu. Tää on ihan perus Raglan V-kauluspaita. Ja tää ohje menee testineulontaan. Tai nyt se on oikoluettavana toi ohje ja se menee testineulontaan sitten tässä lähiaikoina, pari viikon sisällä toivottavasti, ja tulee ulos sitten tammikuun lopussa. Se on aiheuttanut ihastuneita kommentteja Instagramissa. En uskonutkaan, että tuommoinen yksinkertainen neule, mutta ehkä V-kaulusneuleita ei sillä niin kauheasti multa ole tullut, niin semmoista on näköjään odotettu. Mutta kiitos, kun olit mukana tämän videon ajan. Ehkä mä voisin vielä sanoa, että hei, mulla on täällä keskeneräinen sukka. Mä aloitin nyt, kuulkaa, vähän joululahjaneuleita. Mulla on oma malli Abellio-sukka täällä puikolla. Just lähtee tuosta kantapään muodostumaan. Eli kantapään silmukat tuli siihen puikoille. Tää on nyt ihan seiskaveikkaa. Mä löysin laatikoitteni perältä seiskaveikkaa. Mä yritän kuluttaa kaikki langat pois, mitä mulla on semmosia nyt tässä jotenkin. Mulla ei ihan kauheasti lankaa. Mä sain ihan hervottoman kasan lankaa tuossa vähän aikaa sitten Saksasta asti, että neulomista riittää. Ei lopu lanka tästä talosta. Kiitos kun katsoit ja palataan jälleen. Täällä tulee kohta niin pimeetä, ettei täällä näe enää mitään. No niin, moikka!